Yhteiset tapahtumat, lipunnostot, lipunlaskut, merkkipäivät ovat jatkuvuuden lenkkejä toimintamme ketjussa. Vaasan merenkyntäjien ketjuun tulee tänä vuonna 95. lenkki. Täytämme pian 100 vuotta. Toisten kunnioittaminen, kuuleminen ja huomioiminen. Siitä kaikki lähtee vesilläkin. Merellä vesillä liikkuminen on vaasalaisille lähes itsestäänselvä asia. Monimuotoinen, tosin varsin kivinen saaristo kutsuu. Pidämme siitä osaltamme huolta ja nautimme siitä. Meillä on 2 satamatukikohtaa, Kaukaloodon Pyhäranta ja Saaritukikohta. Niihin jäsenillemme, aloittelevillekin, on turvallinen matka purjehtia. Ne toimivat myöskin juniorileirien tukikohtana. Yhdessä muiden vaasalaisten pursiseurojen sekä paikallisten yhdistysten kanssa pidämme saaritukikohtaa myöskin Rönnsäärissä, lähes keskellä merenkurkkua. Se on etappi matkalla Ruotsiin ja levähdyspaikka paluumatkalla. Tänne poikkeavat veneilijät sekä pohjoisesta että etelästä. Yhdessä tehden syntyy uusia lenkkejä toimintamme ketjuun. Yhdessä vesille on yksi parhaista osoituksista kootusta voimasta. Pitäkäämme siitä huolta. Vaasan merenkyntäjät toivottaa meille kaikille oikein hyvää menestystä.